Nestori kutsimaa korttia Kangasmäkinen sekä Rusila. Kärkeen menee Mäkinen kakkospaikalla, korttia Kangas kolmantena kutsimaa. Ja se on vähän. Vaan ei tarjoa enää, nyt on Lehtonen jäänyt paikalle ja Rusila kaataa autonsa. Eli peli on sitä myöten selvä. Nämä kolme, jotka ovat siellä ja matkaamassa, menevät myöskin. Miehillä hommaa kumpiko keskeyttäneistä on pitemmällä. Tässä kuvakulmassa katsottuna Rusila Tuulioana on keskeyttäneistä mennyt pitemmälle. Tosin se vaan sitten ikään kuin viranomaisen päättävät, se on tuomareiden tehtävä. Henkäläinen ei täällä jaa jatkopaikkoja, ainoastaan höpöttää turhapäiväisiä, ja se on tunnettu, että monta kertaa saattaa virhe tulla. Eli vastuu on kuulijalla. 28 Koskimaa menee tästä lähdöstä semifinaaliin. Semifinaaliin 5-3 Mäkinen. Seuraava semifinaalikuljettaja on 20 Korkiakangas. Ja tosiaan, jos välieristä, ja mitä kuin jos, kyllä välieristä neljä menevät semifinaaleihin. Keskeyttäneistä pitemmälle mennyt menee sitten semifinaaleihin. Ja onko se Rusila? Ainakin näyttäisi tästä kuvakulmasta hyvin selkeästi siltä.